yläasteikäisenä nuorena aloit kiinnostumaan ja niin kuin puhumaan ympäristön puolesta. Meillä oli semmoinen koulu, Munkkivuoren yhteiskoulu siihen aikaan, jossa oli hirveästi kerhotoimintaa. Ja siellä oli näytelmäkerhoja, valokuvauskerhoja, musiikkikerhoja, luontokerhoja, taidekerhoja. Me oltiin kaikissa niissä kerhoissa tietysti, me oltiin aktiivisia. Ja luontokerho Vanessa oli se, missä puhuttiin ympäristöstä. Ja opettaja sanoi, että pahinta saastetta on tupakan tumpit siellä kallion takana. Niin me sanottiin, että eipäs, että tehtaat saastuttaa. Ja käytiin niin kuin kovaa väittelyä tällaisista kysymyksistä. Pidettiin ympäristöviikon näyttely koulussa ja ympäristöviikon aamun avauksia koulussa. Ja sitten ehkä se huippuhetki oli, kun mun kaveri vuonna 1972, hän oli 15, mä olin 14, niin hän lähti Tukholmaan kansainväliseen ympäristökokoukseen, YK:n ensimmäiseen ympäristökokoukseen 15V:nä, ja toi sieltä sitten sinne luontokerhoon tämmöisen kierrätyspaperille painetun vihon ja sitä lehden, ja sitten me oltiin silleen, että jes, tässä on tulevaisuus, että kierrätys on tulevaisuutta. Ja mä olin silloin 14.